No niin, terve taas. Tämä on ilmoituspainotteinen asia YouTube Shortsin puolella. Mä tein todella tyhmän ostopäätöksen. Mä ostin tän 15 kilon premium-paketin. 330. Siinä oli toimitusaika 5-9 päivää, jonka jälkeen mä teen unboxausvideon. Ja osan mä saatan pitää. Tää sitten menee joululahjaksi ensi vuodelle. Mä en tosiaan yhtään tiedä, miten paljon siinä on tavaraa siinä boksissa, mutta näkyisikö täällä kuva? Näissä voi olla iPhonea, Xboxia, ties mitä. Mä ostin tän sen takia, ettei teidän tarvi. Ja katsotaan, onko tässä vittu mitään järkeä. Moi.